heti vierekkäin. Niin. Miksi mulla on nuolia joka paikassa? Mä en näe niitä. Jahas. Teen teet. Mitä? Noniin. Noniin. Mä ihmettelen, että mitä vittua ei tästä sitten nykyään lyödäkään. Peliin. Joo, ja mun nuolekin lentää tänne eiku. Joutsenpissy lentää voidiin. Ei lentänyt. Mullakin. Mulla lensi. Oi vittu mä meinasin Oi vittu mä meinaan tippuu. Okei. Ai vittu. En osu mihinkään. Joo, mulla lentää kaikki ihan päin. Ei, en oo tuossa minne. Ei Yes. vittu. Se voit ennemmin. Oli ihan varma. Ei vittu. Ahaa. Vahingossa meni eteenpäin. Oli ihan varma. No niin, nyt mä voitan. Mutta et voitakaan. Perkele. Voi oikeesti älä jaksa. Sä sait jotain hyvää. Mitä? Sait näköjään tollasen. Minkälaisen? Ai tuon vittu. Tollasen. Niin. Oikeesti, voi vittu. Miksi? Miksi tää homo on mun persees kiinni? Itse asiassa mä oon hyvä tässä pelissä. Vittu kun tuo homo on mun persees kiinni. Mä voi tehdä mitään. Ja mä just sain kaikkea hyvää, mut ei kun... Toi äijä pilaa kaiken. Joo vittu. Nää lampaakki koittaa tiputtaa mut voidiin.
Joo. Mä sain zombia meidän. Kivat sulle. Nyt se ei tullut tuohon keskelle, niin ne ei päässyt tähän mulla. Ei. Miten sä oot tippunut? En mennyt niin huonoa. Oi. Ei. Mä Mulla oli luulen- se kuokka, mutta mä en käynyt käyttää sitä. Voi vittu. Mäkin haluan sen kuokan, se on niin paras. Niin. Ja. Mitäs sulle tuli? Vähän kaikkea. Voi vitun lampaat. Mä en tippunut voidiin. Äijäkö oli Valdemake? Mä olin 1 HP, eihän tosta voi menettää noin paljon, mitä vittua. Sä putosit 4 blokkia. Jaahas. Paskapeli. Voi vittu. Ei siinä pikku homma. Helvettiin. No niin. Minun pinjata. Tuo jo tänne. Mulla ei se oo kauhean hyvä. Oh shit. Tehdään vaikeimman kautta sitten.
Voi vittu sun kanssa oikeesti. Oliko sulla se kuokka? No mitäkö luulet, totta vitussa. No mä tiesin koko ajan, kun sä veät siellä reunoilla, etkä avaa edes niitä. Mistä pitää kestää aina näin kauan? Niin. Ja silloinkin kun peli on täynnä, niin pelaajan, niin silloinkin sama juttu. Kannattaa varmaan laittaa videolle, että liikaa kiroilua. Voi vittu, mun leiväkki tippuu. Siinäkin taas yksi. Jahas. Täällä tippuilee vihreitä gobllineita. Tosta ei puhuta. Mun kaikki mahdollisuus elämään tippu. Tosta ei puhuta, mä meinasin tippuu. Enkä nyt vihreät goblinit siitä pois edestä. Joo, vittu zombeja! Jumalauta! Jahas. Ai. Ja. Sä et oo tosissas. Luuleeko sä oikeesti voittamassa jollain kivimiakolla? Yeah, baby! Oliko sul... Moi lumottu omena. Ja mä mietinkin